Tehdään minttusiirappi uuttamalla. Ensin tehdään normisiirappi. Tässä minulla on 2 desi ruokosokeria ja 2 desi vettä. Voi käyttää normaalia sokeria tietenkin, mutta ruokosokeri antaa hieman vivahdekkaan ja aromikkaamman maun. Samalla kun kiehuu, nypitään noin 2 desiä mintunlehtiä. Tässä mulla on sekaisin Marokon minttua ja Kuuban minttua. Tavallinen minttukin käy tietenkin. Kun siirappi on kiehunut, nosta sivuun ja lisää mintut. Ja anna olla noin tunti. Nyt kun mintut on uuttunut, niin ne on helppo poimia vaikka lusikalla. Ja sitten valmis siirappi kaadetaan pulloon ja laitetaan jääkaappiin. Tätä minttusiirappia voi käyttää esimerkiksi mojitoon, niin ei tule krämmäleitä ja mintunlehtiä suuhun. Ja jos viitsit, tykkää, tilaa, kommentoi ja jaa. Kiitos.